todella iloinen siitä, että taas pitkään jälkeen minua on kutsuttu Hämeenlinnan saarnaamaan ja pitämään raamatututkistelua. Se on ollut tosi koskettavaa. Siinä mielessä, että olen kasvanut täällä seurakunnassa lapsista asti ja olen täällä pitämässä saarnaa kaikki. Mutta ennen kuin pitän saarnaa, hivenen rukouksen. Herra taivaan Isä, kiitämme siitä, että olet antanut meille tämän päivän lahjana. Kiitämme siitä, että olet suojellut ja olet tullut meidän kanssamme. Olet suojellut kaikkia, jotka ovat täällä, ja olet suojellut meidän perheitä. Nyt kun me sijoit täällä, me avataan sinun sanasi, puhu minun kauttani, avaa meidän sydämen korvat, henkiset korvat, kuulemaan sinun sanasi ja ymmärtämään sitä niin kuin sinä haluat. Ole keskellä niin kuin sinä sanot sinun sanasasi, Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Ja tänään voidaan nyt pitää tää kädessä. Tänään me haluan puhua teille yhdestä aiheesta, mutta se on tosi ihmeellistä siitä, että jotenkin Anna ja kaikki muut aloitti sille kertomalla todistusta ja kertomalla siitä, mitä Jumala on tehnyt ja mitä Jumala on tehnyt heidän elämässä. Niin mä haluan myös saarnan kautta kertoa myös, mitä Jumala on tehnyt mun perheemme ja sisaruksemme tai minun perheeni itseni elämässä, mitä Jumala on tehnyt minun. Minun saarnan otsikko on, mitä Jeesuksen seuraamisesta on hyöty. Niin kuin jotka oli siinä raamatutkistelussa, niin siellä me käytiin myös tosi vaikeita kysymyksiä, niin tämäkin on tosi vaikea kysymys. Se voi olla vähän itsessä selvä kysymys meille, jotka me uskomme Jeesukseen, mutta mä haluan, että me mietitään sitä, että mitä Jeesuksen seuraamisesta oikeasti on hyötyä. Luetaan ensiksi Matteus 19 ja 27. Siellä Pietari kysyi Jeesukselta, entä me? Entä me? Kysyi silloin Pietari. Me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Mitä me siitä saamme? Hän kysyi, entä me? Kysyi Pietari. Me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Mitä me siitä saamme? Olemme jopa tämä saarna, ja ei saarna tämä sapatin aikana tai Jumalan palveluksen aikana kuuluu huonoja uutisia, ja kuulet ihmisten kärsimyksistä, kuulet, mitä ihmiset käy läpi. Ja me voidaan kysyä itseltämme, tai meiltä voi kysyä, että mitä Jeesuksen seuraamisesta on ollut hyötyä. Se on tosi vaikea kysymys. Ihmiset voi sanoa, että sä kärsit niin kuin muut, sä voit menetystä niin kuin muut, sä voit pettymistä niin kuin muut. Niin mitä Jeesuksen seuraamisesta oikeasti on hyötyä? Tosi vaikea kysymys. Me myös voidaan kysyä itseltämme, että miksi hänellä meni hyvin? Hän ei usko Jeesukseen. Miksi hän voi hyvin? Hän ei usko Jeesukseen. Miksi muilla meni paremmin kuin minulla, vaikka minä uskon Jeesukseen? Tosi vaikea kysymyksiä. Ja mä en tiedä, olenko ainoa tässä huoneessa tai tässä kirkassa, kun kysyn itseltäni meidän vaikeita kysymyksiä. Mutta olen varma siitä, että jokainen meistä on kysynyt kerrankin elämässä tämän kysymys, että mitä on? Miksi muilla menee paremmin? Miksi, jos uskon Jeesukseen, miksi minulla ei mene paremmin kuin muilla? Mitä siinä on eroa, jos mä uskon Jeesukseen? Ja se päätyi siihen samaan kysymykseen, että mitä on?
mitä hyötyä Jeesuksen seuraamisesta. Nämä on kysymyksiä, joita me kysytään itseltämme silloin, kun meidän huonosti. Yleensä silloin, kun meillä menee hyvin, elämä luistaa, me ei ikinä muisteta kysyä tällaisia kysymyksiä. Silloin, kun elämässä menee hyvin, perheellä menee hyvin, uskon elämässä menee hyvin, rukoilet, saat vastauksia, rukoilet, saat johdatusta Jumalalta, sinulla on hyviä ystäviä, niin kuin ne 4 ystävää, mitä me puhuttiin aamulla. Niin silloin meillä ei ole tällaisia kysymyksiä. Silloin suorastaan voidaan sanoa, että me ollaan valmis jopa jakaa meidän uskosta muille ihmisille. On joitakin hetkiä elämässä, olen varma, että me kokenut niitä hetkiä, missä oma usko ja se jakaminen on vaikeassa tilanteessa. Näissä tilanteissa olemme menettäneet kaiken toivon ja me kyseenalaisemme oma uskoa. Ja vielä kerran kysyn, että olenko ainoa, joka on kokenut tällaisia aikoja? Yleensä ei puhu itsestäni, mutta tällä kertaa yritän puhua vähän, mitä me ollaan käyty läpi, mitä mä oon itse käynyt läpi. Meidän, jotka on ollut tässä kirkossa pitkään, tietävät, että meidän perheessä oli ongelmia pitkään aikaa. Oli 3 vuotta äidin ja isän ero, missä meillä oli ikään kuin oli ihan pimeitä aikaa, niin missä ei tiennyt mitä tehdä. Vanhempana lapsena ei ollut mitään tietoa, mitä tehdä. Mitä sanoa edes nuorimmalle sisaruksille, että mitä he voivat odottaa tulevaisuudessa. Ja silloin me olimme tässä kirkossa, me uskoimme, me rukoilimme. Mutta siihen aikaan voi sanoa, että mulle kävi tällaisia kysymyksiä. Miksi muilla ihmisillä meni hyvin? Miksi meillä ei mene hyvin, kun me rukoilemme joka lauantai? Miksi meillä ei mene hyvin, kun me rukoilemme joka ilta? Miksi muilla menee paremmin, vaikka eivät usko Jeesukseen? Mitä Jeesuksen seuraamisesta on hyötyä? Silloin kun meillä oli ongelmia kotona, me sisarukset ja me lapset jatkoimme rukoilemista. Voin sanoa, että se oli ehkä mun kaikkein hengellisin kohta mun elämässä. Milloin mä rukoilin aamulla, rukoilin illalla, päivällä. Paastoi 2 kertaa kuukaudessa, paastoi kuukauden lopulla, paastoi kuukauden alussa. Etsin Jumalan kasvua, koska halusin Jumalan ongelmat pois. Ja kuitenkin joku muu ihminen, joka ei rukoillut kertaakaan hänen elämässä, sillä kuitenkin ei paremmin kuin minun. Ei ole samanlaisia kysymyksiä. Minkä takia? Me rukoillaan, meillä meni huonommin, kun muut ihmiset ei rukoile kertaakaan elämässä. Ja tämä on se kysymys, mitä me tarvitsemme vastata. Meidän perheellä meni huonosti 3 vuotta. 3 vuotta voi sanoa, että mä lähestyin Jumalaa, mutta oli huolia siis. Oli sellaisia hetkiä, missä ei usko Jumala silti paljon teki jotain, mutta kuitenkin sisäisesti Iino oli luovuttanut. Iino oli luovuttanut siinä mielessä, että mitä jos se mitä mä uskon ei tule tapahtua? Mitä jos se mitä mä rukoilen Jumalalta, siihen ei tule vastausta.
En tiedä, onko teillä sellaisia huomioita tällä hetkellä, mutta mä pyydän, että kuunnelkaa tätä saarnan loppuun ja kuunnelkaa, mitä Jumala voi muuttaa ihmisen elämän. Miten Jumala voi muuttaa ihmisen huonoja tilanteita, miten Jumala voi kovalla kädellä ja omalla voimallaan muuta tilanteita, niin kuin hän muutti meidän perheen tilanteita. Tai paha tilanne, mitä meillä oli meidän perheessä. 3 vuotta äiti ja isä oli erossa. Lapset, me rukoiltiin 2 vuotta. 3. vuosi, kun 3. vuosi tuli suorasta, minä voin sanoa, että olin luovuttanut. En nähnyt, sanotaan todennäköisyys mielessä. Jos oli mahdollisuus, että Jumala tekisi jotain, se oli 0,01. Sanotaan, sekin on prosentti. 0,001% siitä, että Jumala olisi tehnyt jotain. Ja tilanne oli mennyt niin huonoksi, että sisarukset, minä vanhin poikana, vanhin lapsena meidän perheessä, olimme jo antanut vanhemmille lupaa, siis eikä me haluta tehdä, me ollaan hyväksytty tämä tilanne, missä me ollaan, mennään eteenpäin elämässä. Mutta kuitenkin siinä tilanteessa, missä me ollaan, joka oli paha, jostain ihmeellisestä syystä, en tiedä miten Jumala teki sitä, kuitenkin jostain ihmeellisellä tavalla, jollakin ihmeellisellä tavalla Jumala 2021 vanhemmat, jotka ei puhunut toisille, vanhemmat, jotka ei nähnyt silmästä silmään, vanhemmat, jotka oli eronnut 2 vuotta ja toinen oli valmis, joka menee uuden naimisiin, kuitenkin jollakin ihmisellä tavalla Jumala sai ihmiset takaisin yhteen. Ja ne meni uudestaan naimisiin 2021. Ja ne elää nyt tällä hetkellä yhdessä. Ja he kasvattaa omia lapsia. Toi on tosi, se liikuttaa minua, vaikka olen elänyt sitä hetkeä, mutta olen luvannut Jumalalle, että pitää kertoa tästä. Siitä, että Jumala pystyy, Jumala voi, riippumatta missä tilanteessa olet, riippumatta siitä, kuinka vaikea se on, Jumala pystyy, Jumala voi, Jumala haluaa ottaa siitä pois, siitä huonosta tilanteesta. Ja Jumala teki sen meidän perheessä, ja Jumala teki sen meidän perheessä, ja hän pystyy myös tekemään sitä sun elämässä. Se on ensimmäinen todistus. Ja niin kuin mä sanoin, silloin kun me ollaan näissä tilanteissa, mitkä on vaikeita meille henkisesti, fyysisesti, psyykkisesti, me emme tiedä, kenen puolen kääntyä, olemme melkein luovuttamassa, meillä ei ole minkälaista toivoa. Monet ovat jopa luovuttaneet. Mutta se fakta, että te käytte kirkossa, rukoilette ja vielä jaksatte, se todistaa sitä, että te ette ole vielä luovuttaneet. Jumala kuitenkin tulee, jos teillä on jonkinlaisia huonoja aikoja käymässä tällä hetkellä. Jumala tulee muuttamaan teidän tilanne. Uskokaa siihen, luottakaa siihen, Jumala tulee muuttamaan teidän tilanne. 2020 valmistui lukiosta. Ja meidän perheessä on se, että ihmisiä kannustetaan opiskelemaan niin pitkälle kuin pystyy. Eli korkein saavutus, mitä voi saada meidän perheessä, joka voi saada isä ja äiti iloiseksi, on se, että ihminen opiskelee niin pitkään. Ja tohtorit, maisterit, kandidaatit ja kaikki tällaisia asioita. Jos ne tuo isälle ja äitille ja näyttää, että teillä on opiskellut, niin he ovat tosi iloisia siitä. Ja yksi syy siihen on se, koska he ei ikinä saa mahdollisuus opiskella. Äiti ei opiskellut, isä ei opiskellut, koska heillä oli huono taloudellinen tilanne siellä, missä he asuivat siellä Afrikassa, jolla heillä ei ollut mahdollisuus opiskella. Sen takia kannustin jokaisen lapsesta pitää opiskella. Ja
ja saavuttaa sellainen se korkein mahdollisimman korkein saavutus siinä opiskelussa. 2020 valmistui lukiosta. Silloin kun valmistuin, yritin hakea yliopistoa. Olen varma, en tiedä, onko mä sanoisin tässä, että kiitän Jumalaa tai antanut todistusta siitä, mutta 2020 valmistuin, yritin hakea yliopistoa. Silloin kun hain ensimmäinen kerta, ei hain tuonne Turun yliopistoon, hain tuonne Tampereen yliopistoon, hain Helsingin yliopistoon. Silloin kun mä hain, mä menin pääsykokeisiin. Pääsykokeet meni silloin hyvin. Mä menin pois sieltä, olin tosi surullinen ja olin myös pettynyt itseni siitä, että mitä vanhemmat oli halunnut minulle. Ja mitä oikeastaan vanhemmat halusivat, että me annetaan heille. En pystynyt saavuttamaan sitä. 2020 yritin, en päässyt. 2021 yritin, en päässyt. Ja jos monet teistä on opiskellut, niin sinne, jos ihminen hakee sinne, niin jos ei pääse vuodessa, niin pitää odottaa toinen vuosi, koska siinä pitää tehdä pääsykokeet, pitää hakea uudestaan ja tälle. Jos ihminen ei pääse, niin sitten se voi olla tosi pitkä vuosi edessä. Kuitenkin pitää mä kiittää Jumalaa ja mistä mä olen tosi kiitollinen on se, että 2022 mä hain yliopistoon, menin pääsykokeeseen. Pääsykoe meni hyvin. Mä pääsin yliopistoon. Pääsin tuonne Turun yliopistoon ja siellä mä vielä opiskelen. Ja olen vielä valmistumassa ensi vuonna. Siitä mä kiitollinen Jumalaa. Ja voitte miettiä siitä, että miten tämä liittyy Jumalaan, siitä sä opiskelit paljon, sä teit mitä piti tehdä. Mutta kuitenkin voin sanoa, että niissä tilanteissa, kun näin ystävät, joiden kanssa opiskeltiin yhdessä lukiossa, opiskelevassa yliopistossa, he eivät opiskelu enemmän kuin mä sanotaan näin. He eivät käyttäneet enemmän aikaa siihen, mutta kuitenkin he menestyvät enemmän kuin minä, vaikka pistin enemmän aikaa siihen. Se suorastaan oli kivuliasta. Siinä mielessä, että ihminen pistää oma koko voimansa siihen asiaan, mutta kuitenkin loppujen lopuksi ihminen pettyi siihen, että hän ei saanut sitä, mitä hän halusi. Olen varma, että te olette teidän elämässä kerran jossain kohdassa epäonnistunut jossain. On ollut pettymyksiä. Ja se on normaali tässä elämässä, kun me ei tulla saamaan kaikki, mitä me halutaan. Ja kaikki, mitä me tulla saamaan, se ei tule olemaan helppo. Se tulee olemaan tosi vaikeaa. Mutta kuitenkin, siihenkin voi sanoa, että jos annetaan Jeesukselle aikaa, uskotaan Jeesukseen ja tehdään paljon työtä sen asian eteen, Jumala tulee siunaamaan ja Jumala tulee avaamaan meidän ovia. Se oli toinen todistus. Kolmas todistus on se, että ja tämä liittyy meidän isoisään. Tänä vuonna, tai ei tänä vuonna, mä en muista nyt vuosi hyvin, mutta äidillä on ollut toive siitä, että hän on mennyt takaisin Afrikkaan tai tuonne Ruandaan. Yksi siihen oli se, että hänellä oli tosi tärkeä suhde, kova side, sanotaan näin, oma isänsä kanssa, eli minun isoisän kanssa. Mä en muista mikä vuosi se oli, 2020-2021, mutta meidän isoisä sairastui ja meidän isoisä kuoli silloin. Mä en muista, eikö voisi muistuttaa, mutta se oli 2020 tai 2019, 2021. Silloin kun isoisä kuoli, se oli tosi iso, mikä sanoo suomeksi blow, tosi iso isku äidille. Ja hän ei halunnut edes miettiä Afrikan menemistä. Hän halusi sinne menemistä, koska se oli tosi iso pettymys siitä, ja hän halusi mennä sinne ja nähdä oma isänsä taas. Mutta kuitenkin se
meni pilalle ja meidän isoisä kuoli silloin 2021. Mutta mistä mä oon kiitollinen taas Jumalalle, on se, että tänä vuonna, oikeastaan viime kuussa, minä ja äiti ja yksi pikkusisko, Jumala suojeli meitä, me mentiin Afrikkaan, nähtiin meidän sukulaiset, äiti näki omaa sisarukset, näki heidän lapset, koska hän on niin kuin heidän iso äiti, niin lapsille, koska hän kasvatti omat sisarukset. Siitä toi toinen kolmas todistus siitä, että Jumala on tehnyt meidän perheen ja mitä on tehnyt meidän elämästä. Voitte miettiä, minkä takia mä sanoin nämä kaikki sanat. Ja miten tämä vastaa suoraan siihen kysymykseen, mitä mä kysyin alussa. Mitä Jeesuksen seuraamisesta on hyötyä? Ja kaikki tarinat, mitä mä sanoin, kertovat siitä, kaikki tarinat, mitä mä sanoin, kertovat siitä, että vaikka me seurataan Jeesusta, meillä ei tule aina menemään hyvin. Se on totta, se ei tule muuta, me ollaan maailmassa, missä on ongelmia. Mutta kaikissa ongelmissa, missä me ollaan, niin kuin äiti oli surussa, masennuksessa siitä, että hän isoisä oli kuollut, niin kuin minä huomasin mun vanhemmat erovan. Mä halusin, että mä autan heidät siinä tilanteessa, missä he olivat, kun oli tosi nuori siinä tilanteessa. Siinä tilanteessa, kun menetti mahdollisuus tai epäonnistui monesti, että pääsee yliopistoon. Näissä kolmessa asiassa voin sanoa suoraan, vaikka mulla meni huonosti, vaikka meillä meni huonosti meidän perheessä, vaikka äidillä meni huonosti, vaikka tilanne näytti tosi pahalta, voin sanoa siitä, että Jeesuksen uskomisesta, Jeesuksen seuraamisesta antoi meille luottamus siihen, että kaikki tulee olemaan hyvin jossain vaiheessa. Ja siitä voin sanoa sinulle, voin sanoa myös itselleni, kun ongelmat tulee. Siis huomenna voi olla joku uusi ongelma. Ja ne ei tule katoamaan maailmassa. Mutta kuitenkin me voidaan luottaa siihen, että Jeesus tulee auttaa. Me voidaan luottaa siihen, että Jeesus loppujen lopuksi tulee antaa meille, mitä on hyvä meille, mitä meille paras. Ja mä haluan, että te uskotte siihen. Luottakaa siihen. Jeesus rukoili, ja tämä on mihin mä lopetan. Jeesus rukoili meidän puolesta. Mä en tiedättekö sitä, mutta Jeesus rukoili meidän puolesta ennen kuin hän lähti. Ja hän rukoili, luetaan Johannes 17. Johannes 17. Silloin kun sä olet ongelmissa, ja sulla meni huonosti, mitä mä haluan muistaa on se, että Jeesus rukoili sun puolesta ennen kuin hän lähti taivaassa. Ja Jeesus haluaa, että sä luetaan rukous ja muistat sitä aina. Luetaan se Johannes 17 ja 11-20. Minä en enää ole maailmassa, mutta he jäävät maailmaan. Mutta he jäävät maailmaan, kun tulee luoksesi. Pyhä Isä, suojele heitä nimesi voimalla, sen nimeni, jonka olet minulle antanut, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Kuin olin heidän kanssa, suojeli heitä nimesi voimalla, sen nimeni, jonka olet minulle antanut. Minä valelin heidät, eikä yksikään heistä joutunut hukkaan, paitsi se, joka täytyy joutua kadotukseen, jotta kirjoitus kävisi toteen. Nyt minä tunnen sinun luoksesi. Puhun tämän, kun vielä olen maailmassa, jotta minun iloni täyttäisi heitä. Minä olen ilmoittanut heille sanasi, ja he ovat saaneet osakseen maailman vihan, koska eivät kuulu maailmaan niin kuin en minäkään kuulu. En kuitenkaan pyydä, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että suojelisit
heidät pahalta. He eivät kuulu maailmaan niin kuin en minäkään kuulu. Pyhitä heidät totuudellasi sinun sanallasi. Sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä lähetit minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät. Minä pyhitän itseni uhriksi heidän tähtensä, että heistäkin tulisi totuuden pyhittäminen. Minä en rukoile vain heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän todistuksensa tähden uskovat minuun. Luetaan toi ja 20 uudestaan. Minä en rukoile vain heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän todistuksen tähden uskovat minuun. Haluan muistuttaa sinua siitä, että silloin kun sulla menee huonosti, silloin kun usko horjuu, ei tiedä mitä tehdä, toivo katoaa ja on ongelmia, muista se, että Jeesus rukoili sun puolesta ja sanoi, että he eivät tästä maailmasta. Maailma tulee tuomaan ongelmia, maailma tulee koettelemaan heitä, mutta Isä, mä pyydän se, että suojele heitä. Mä pyydän, että olisit heidän kanssa. Ja hän ei vaan rukoillut apostolien puolesta, opetuslapsien puolesta, jotka oli hänen kanssa silloin, vaan hän rukoili myös niiden puolesta, jotka tulee uskomaan heidän sanansa todistuksen kautta. Ja tarkoittaa, että ne, jotka uskoivat heidän sanaan, joka levisi maailmaa, joka tuli myös Suomeen, joka sai myös sinut uskomaan, joka sai minut uskomaan siellä Afrikassa, joka sai äidin myös uskomaan siellä Kongossa. Se sana, mikä he sanoivat, levisi maailmaan, niin Jeesus rukoili myös sinun puolesta. Jeesus rukoili, että Jumala suojeli heitä. Ja se on mun rukous myös teille tänään, se, että Jumala suojelko teitä, antako teille voimaa. Tulee ongelmia, mutta loppujen lopuksi Jumala, Jeesus, tulee auttamaan kaikissa ongelmissa. Rukoilemme. Jumala, nyt tulemme sinun eteesi. Rukoillaan ihmisten puolesta, joilla on ongelmia tällä hetkellä, joilla on kärsimystä, joilla on pettymystä. Me pyydämme, että niin kuin autoit joitakin meistä, olen varma, että muilla ihmisillä on omia todistuksia. Pyydän, että autat niitä ihmisiä, joilla on ongelmia tällä hetkellä. Anna heille uskoa, anna heille toivoa ja anna heille uskoa siitä, että anna heille luottamus siihen, että loppujen lopuksi kaikki tulee olemaan hyvin. Rukoile ne puolesta, jotka ovat melkein luovuttamassa. Auta heitä. Anna heille voimaa. Anna heille uskoa. Me pyydämme, että olisit meidän kanssamme kaikissa voisimme, mitä voi kokemaan. Suojele meitä ja meidän huomioon Jeesuksen nimessä.